sitten meikäläinen on tippaukseks ja tänään pelataan Capture the Flag osa 5. Ja mä en pelaa yksin. Mulla on seurana. Moi, Jare 179. Moi, Jare 179. Missä mä sanoin niin? Olen Urpo. Ei sä et mene edellä, no seuraa johtaja. Sehän on hauska leikki. Missä sä oot? Tuot sä mun takaa? Ihan peräpukamassa ski. Tuu täältä. Tuolla oli liikaa väkeä. No niin, mä kiinnitän. Kuinka paljon sulla on leveliä? 14. Onko mulla 19? Ainakin mun mielestä. Joo on. Ja Joo, mennään! Nyt ja on aika! XXX kurvasi äsken Jaren ohi rennosti. Patum! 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 Voi helkkari. Kuulkaa! Ai mä oon liekäs. Mä kuolin kans. Mä en voi kuolla, mä oon liekäs. No ihanko totta? No ihan sama nyt kuka ryöstää nipun, kunhan joku vaan ryöstää. Yes. Mä tällainen mene vaan suoraan rynnäkköön. Hallelujaan! Jou! Juokse! Meidän lippu ryöstettiin! No voi helkkari. Joo! Ollaanko me siinä siis? Ollaan, joku ryösti meidän lipu. Mä menen ryöstän niitte. Mä oon jo melkein niitten sisäbasessa. Mä oon jo niitten sisällä. Jes, punaistenkin lippu ryöstettiin. Niinpä. No, minä täällä. Se kuolee se jäbä. Tästä varmaan tulee tosi lyhyt vai mitä? Mistä tiedät? No, jos toi ehtii saa. Ei hitsi. Joku Mä menee. sain niitten lipu! Jare 179. Jupi jep. No hyvä baby. No voi. Helkkari saameri. No. Älä kilju hyvä mies. Joo. Au mä kuolin. Mä oon menossa heti kostamaan. Mene kosta. Mä menen rynnäkkökiväärillä. Ei sulle edes oo sellaista. On. Mä ostan viimeisellä rynnäkkökiväärillä. Saatana väistäkää. No sori, kielenkäyttö. On päätä, silleen kannata aukkoa päätä. Se on tää jengit. Aina päällä. Autot sanoo rään, se pään. Mikä ei parempaa kuin gang. Oh, voi helvetti Seeri. Sori. Ne kaikki tappaa mut. Toi Rexinkin. Oota Jare. Siinä sä oot. Ei oo. Täältä näin minä tulen. Juoksukilpailu. Mä olin. No voi helkkari. Otettiinko punaiset? Joo. No niin, eli tää video oli siltä osalta tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Jos Paikkaa like-nappulaa. niin, joten ensi videon asti se olisi moi moi ja moi! Moi!